Joo, vittu. Vittu. Eihän tässä mitään. Paskaaks tässä. Niinku ikinä ennenkään. Oi vittu, kun väsyttää. Väsyttää vaan niin vituks. Ihan perseestä. Kalja loppu. Tekis mieli vähän kaljaa. Kaljaa. Toimiks? Kaljaa vittu tekis vielä. Kello on nyt 12.36 päivän sunnuntai. Ja tää on nyt ihan tyhjä. Antakaa vittu tiedä mitä tästä taas tekis. Ulkoa paistaa aurinko. Se vituttaa ihan saatanasti, häikäsee. Se on kesäkeli tuo. Vittu täällä on kirkas täällä sisälläkin. Saanko mennä vähän nukkua? Ai vittu. Kun vituttaa. Mä en tajua. Ne vittu. Joko mä haen kaljaa tai mä laitan lisää nuuskaa huuleen. Eikö siis molemmat tässä menen nukkumaan? Vittu kun vituttaa tää. Voi jumalauta. Mitä paskaa. Ei oikein nyt inspaa taas mikään. Mä lähden vittu. Lähtisikö nukku? Sivan auki, jos mä herää kaljattamaan. Ai kalja! Aistako? Ei vittu. Ei vittu kun väsyttää. Niin saibaa vittu. Onko vähemmän saibaa olla? Fingeriä vittu. Joo vittu. En tiedä. Asus.